Moi, mä oon Jari. Ja mä oon Nuutti. Ja mä oon Aatu. Ja me ollaan Lafka ja me tehdään yleensä YouTube-videoita. Eli me alettiin tekemään videoita noin vuosi sitten koulun elokuvatyöpajassa. Ja nyt meidän äidinkielen opettaja vinkkasi meille tällaisen kilpailun ja me päätettiin lähteä mukaan. Mutta tällä kertaa me ollaan vähän tällaisen erilaisen aiheen parissa. Me toteutettiin yhteistyössä Ohjaamon kanssa tällainen yrityshyvä projekti, missä me haluttiin tuoda trailerin avulla vähän esiin, että minkälaista yrittäminen on ja mitä siihen sisältyy. Mennään siis suoraan katsomaan, että minkälainen työ me saatiin aikaan. Kasi, mä voitin taas. Ootko muuten miettinyt, mitä sä ajattelit tehdä isona? En mä tiedä. Ehkä mä haluaisin olla yrittäjä. Hei! Sitten kun ollaan iso, niin perustaa oma yritys. Mitäs sä teet? No, muistatko, kun me silloin suunniteltiin sitä nuoreille, mitä jos meistä tulisi yrittäjiä? Niin mä oon nyt kehitellyt tällaisen. Hei! Tämähän on ihan hemmetin hyvä idea. Tää voi mullistaa koko maailman ja meidän elämän. Mut tätä täytyy lähteä viemään eteenpäin. Ei vitsi mikä keksintö, tällä tehdään kuule pojat rahaa. No, ei muuta kuin jätkät nimet paperiin. Uusi yritys Lafka on noussut Helsingin pörssissä ennätyslukemiin. Uuden yrityksen uusi innovatiivinen keksintö on mullistaa koko maailmaa. Tähän alkoi jätkät rullaa aika hyvin. Lafkan pörssi jatkaa vahvaa nousuaan. Jätkät, hei, nyt on kuulkaas huonoja uutisia. Helsingin pörssistä jätti yllätys. Lafkan kurssi romahti täysin ja yritys on nyt konkurssin partaalla. Joo, eli tässä oli meidän traileri. Me haluttiin tuoda täällä esille yrittäjyyden hyviä ja huonoja puolia sekä etuja ja haittoja. Ja kilpailusarjoista meille paras oli ehdottomasti tämä videomuoto, koska me päästiin tästä toteuttamaan hyvin itteemme, koska tällaista me ollaan tehty ennenkin ja tää sopii hyvin jatkossa. Eli kuten tuosta meidän videosta tuli ilmi, niin yrittäjyydessä on paljon hyviä puolia, mutta jos tekee virheitä, niin niistä voi koitua myös huonoja juttuja. Ja meistä Aatu on toiminut kevytyrittäjänä ja kerro Aatu, mitä sä oot huomannut siinä päällimmäisenä? Joo, eli mä taikurina on nyt sitten keikkaillut Kymenlaakson Etelä-Karjalan alueella 3-4 vuotta ja huomannut, että on kaiken näköisiä paperitöitä ynnä muita, mutta se on kyllä tosi palkitsevaa, että mä tykkään esiintyä ihmisille ja viihdyttää justiinsa. Tällainen tämä meidän yrityshyvä projekti oli ja erittäin suuri kiitos Kouvolan Ohjaamolle, että päästiin tekemään tää yhteistyössä ja se on moi moi, toivottavasti nähdään Helsingissä.